Kiinalaisten mukaan maailmankaikkeuden luonnollinen olotila on terveys, ja ihmisen hyvinvointi on vain merkki suuremmasta terveydestä. Energian ja elinvoiman, eli kiinalaisittain Qin, vapaa virtaus on oleellista terveyden ylläpitämisen kannalta. Jos Qin-liike häiriintyy, ihminen sairastuu. Kiinalaisessa perspektiivissä Qi on se perusvoima ja energia, jota on kaikissa elämänmuodoissa ja jota vaaditaan elämän ylläpitämiseksi. Tämän lisäksi sitä on koko universumissa, taivaassa ja maassa sekä kaikissa elollisissa olennoissa. Vaikka Qiitä ei voidakaan koskettaa ja sitä ei voida havaita paljain silmin, sitä on silti kaikkialla. Mikäli tarkastelemme koko maailmankaikkeutta, Qiitä on sekä valtavissa vuoristoissa että luonnonkaunissa joissa, samoin kuin koko kasvi- ja eläinkunnassa. Kullekin kuuluva Qin taso heijastuu suhteessa minkä tahansa kappaleen tai olennon elinvoiman tyyppiin tai voimakkuuteen. Tämä samanlainen Qi täyttää myös kehomme. Se voi olla vahvaa tai heikkoa, riippuen siitä, kuinka hyvin ravitsemme ja hoidamme sitä. Juuri tämä Qi määrittelee myös elinkaaremme pituuden, persoonallisuutemme, intohimomme ja tunteemme. Qi hallitsee koko elämäämme aina syntymästä sairauteen, ikääntymistämme ja kuolemaamme. Elämä alkaa munasolun hedelmöittymisestä äidin kohdussa, ja tällä samalla hetkellä muodostuu myös sisäinen energia. Syntymän jälkeen imemme ravinteita ravinnostamme, juomastamme vedestä sekä hengittämästämme hapesta. Sisäinen Qi on syntymää edeltävien perinnöllisen Qin sekä ravinnosta, vedestä ja hapesta imeytyvien ravinteiden yhdistelmä. Nämä elementit muodostavat välttämättömän elämää ylläpitävän sisäisen bioenergian. Tämä sisäinen Qin bioenergia on perusvoima elämän kehittymiselle, kuten myös perustavaa laatua oleva elementti kehossamme. Tätä kutsutaan myös nimellä alkuperäinen essenssi. Jos keho saa riittävän määrän sitä, se vahvistuu. Vastaavasti, jos sisäinen Qi heikkenee, syntyy sairaus, ja jos se ehtyy kokonaan, seurauksena on kuolema. Tavanomainen länsimainen lääketiede hoitaa kehomme sairauksia ja pyrkii ylläpitämään fyysistä terveyttä. Perinteinen kiinalainen 5 elementin mukainen lääketiede taas pyrkii selvittämään kehomme, mielemme ja sielumme ongelmia ja kärsimyksiä. Jotkut ihmiset tuntevat kipua ja epämukavuutta tietämättään minkä tyyppinen mahdollinen sairaus heillä on. He saattavat kärsiä jatkuvista päänsäryistä, hartiakivuista, selkäsäryistä ja muista selkärankaan liittyvistä ongelmista. Mikä aiheuttaa kaikki nämä vaivat? Ne johtuvat Qin virtauksen häiriöstä. Kun kehoon ilmaantuu Qin virtauksen häiriötila, saattaa tulla useita vaivoja. Tukkeutuneet Qi-kanavat aiheuttavat kehossa tukoksia ja nämä tukokset aiheuttavat kipuja. Neijing, keltaisen keisarin klassikko, mainitsee seuraavaa. Kaikki taudit aiheutuvat Qin virtauksen häiriötilasta. Ulkoisia tekijöitä tälle voivat olla esimerkiksi flunssa ja muut epidemiat. Sisäisiä tekijöitä ovat vähentynyt tai heikentynyt Qi. Qin häiriötila ilmenee siellä, missä ongelma fyysisesti sijaitsee. Tällaiset häiriötilat voidaan jakaa 3 kategoriaan: Qin heikkous, Qin salpauma ja Qin kulkusuunnan muuttuminen. Pitkittynyt sairaus, ennenaikainen vanheneminen ja äärimmäinen uupumus johtavat Qin heikkenemiseen. Esimerkkejä tähän liittyvistä oireista ovat yleinen heikkous, hengenahdistus, tasainen ja soinnuton puheääni, ruokahaluttomuus, ruoansulatushäiriöt ja lisääntynyt altistuminen infektiosairauksille. Qin salpauma on verrattavissa liikenteen seisaukseen. Kun näin tapahtuu, meridianit eli energiakanavat tukkeutuvat, kaikkien kehon elinten toiminta häiriintyy ja alkaa seisahtumaan. Tämä tila ilmenee usein seuraavanlaisin oireen: hartia- ja selkäkivut, vatsan turvotus, arkuus rintakehän alueella ja alavatsan riippuminen.
Qin kulkusuunnan muutos liittyy usein keuhkoihin ja vatsaan. Oireet ovat muun muassa yskiminen, astma, pahoinvointi, oksentaminen ja korkea verenpaine. Ihmisen sisäistä Qi-energiaa lisäävistä ja sitä kehittävistä harjoituksista käytetään nimitystä Qigong. Qigong on kokoelma terveydenhoitomenetelmiä, joihin kuuluu elämää ylläpitävinä menetelminä ja Daoin harjoituksina tunnettuja liikkeitä sekä hengitysharjoituksia, mietiskelyä, hierontaa ja mielikuvien käyttöä. Liikkeet ovat saaneet vaikutteita tanssista, eläinten liikkeistä ja kamppailutaidoista. Lisäksi Qigongissa on taolaisesta filosofiasta ja kuolemattomuuden tavoittelusta sekä buddhalaisista harjoituksista omattuja aineksia. Koska harjoituksilla on suotuisia vaikutuksia ihmisen terveyteen, ne omaksuttiin osaksi lääketiedettä ja sen piirissä Qigongia kehitettiinkin suuntaan, jossa kuolemattomuutta tärkeämmäksi tavoitteeksi tuli terveys ja hyvä elämä. Qigongissa on 3 pääsuuntausta. Lääkinnällinen eli terveys-Qigong, taistelulajeihin liittyvä Qigong sekä henkistä kasvamista painottava Qigong. Qigong käsittää siis laajan kirjon erilaisia harjoituksia ja menetelmiä hoitotieteistä kamppailulajeihin, esoteerisista buddhalaisista ja taolaisista harjoituksista animismiin ja taiteen eri osa-alueisiin. Keskeistä Qigongissa ovat sairauteen ja terveyteen liittyvät kysymykset, erilaiset jokapäiväisen elämän haasteet ja myös ihmisen korkeammat henkiset pyrkimykset. Qigongissa keskitytään erilaisin menetelmin ja harjoituksen ihmisen sisäiseen ja ympäröivään ulkoiseen voimaan. Sen voidaan siis sanoa olevan oppi kehon energian ylläpidosta, elvyttämisestä ja vahvistamisesta liikunta-, keskittymis- ja anmo-harjoitusten avulla. Qigongissa voimistetaan, tasapainotetaan ja ohjataan kaikkialla luonnossa ja myös ihmisessä vallitsevaa Qiksi kutsuttua bipolaarista voimaa. Qigong pitää kehomme Qi-elinvoiman liikkeessä ja vahvistaa sitä. Yhtä tärkeää kuin Qin vahvistaminen on sen varastoiminen kehoon. Terveys on nimittäin muutakin kuin sairauden poissaoloa. Se on positiivinen hyvän olon tunne, jossa on runsaasti fyysistä ja henkistä energiaa. Qi virtaa esteettä kanavissa ja sisäelimet ovat tasapainossa. Uni on levollista ja virkistävää ja ruokahalu on normaali. Mieli on samalla kertaa sekä rauhallinen että luova ja avoin uusille asioille. Henkilö tunnistaa omat tunteensa ja ilmaisee ne rakentavasti. Olo on eheä. Olemme usein terveitä vain puolinaisesti. Vaikka nimettävää sairautta ei olekaan, voimme silti tuntea jatkuvaa väsymystä, raskauden tunnetta ja haluttomuutta. Tämä heijastuu kaikkeen tekemiseemme ja voi pitkistyessään kehittyä sairaudeksi. Tällaisessa tilanteessa kiinalaiset terveysharjoitukset voivat olla suureksi avuksi. Qigongissa on harjoitusten 3 välttämätöntä periaatetta. Kehon säätely, hengityksen säätely ja mielen säätely. Keho ja mieli ovat jakamaton kokonaisuus, jota hengitys yhdistää. Kehoa voi hallita ja kehittää hallitsemalla hengitystään ja mieltään. Hengitystä voi hallita hallitsemalla kehoaan ja mieltä voi hallita hallitsemalla kehoa ja hengitystä. Mielen käyttö ei ole vain osa harjoitusta, vaan koko harjoittelua ohjaava periaate. Siksi Qigongissa ei harjoiteta vain yhtä osaa, vaan kokonaisuutta. Qigongin 3 periaatetta ovat aina läsnä toisinsa kietoutuvina osina. Mutta harjoittelussa edetään ulkoa sisälle kuin sipulia kuoreen. Uloinkerros on Qigongin helpoimmin omaksuttava osa, eli asento ja liikkeet, johon useat jäävät. Toisena kerroksena ovat hengitys ja sen oivaltaminen osana liikettä vie harjoittelijan jo paljon pidemmälle. Qigongin täysi hyöty saadaan kuitenkin vasta päästäessä sen ytimeen, eli mieleen. Jos harjoittaa Qigongia vain liikkeiden tasolla, menettää sen ytimen, sillä Qigong on syvimmillään sisäinen laji.
Ulkoiset muodot ja liikkeet ovat vain keino sisäisiin harjoituksiin. Kaikki alkaa kuitenkin kehosta. Kehon säätely, perusta on asento ja rentous. Hengityksen säätelyyn voidaan keskittyä vasta, kun keho ja mieli ovat rennot. Mielen säätelyn päämääränä on saada ajatukset keskittymään ja hiljentää mieli. Useimpien ihmisten mieli on kuin irti päässyt apina.